No niin, hyvää päivää kaikille ja oikein mukavaa kuumaa aurinkoista päivää kaikille. Ja täällä sitä autoillaan vaan ja otin tämmösen lippiksen päähän ja arskan päähän ja tällaista täällä. Täällä sitten vaan autoillaan ja tämmöstä. Ja nyt mä sitten, nyt mulla on sitten tämmönen. Mutta ei siitä sen enempää, että oikein mukavaa auringollista päivää kaikille. Ja kyllä se tästä iloksi muuttuu. Ja pyykit on tulossa ja tämmöstä. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja koittakaa jaksaa. Et eiköhän se tästä ja oikein lämmintää päivää kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunteisiin.